Okei, heippa vaan, Tontsa täällä ja tänään sitten onkin vähän tällainen erityyppinen video taas kyseessä. Elikkä tänään me katsotaan, että mitä kävis, jos Nikein ja Adidaksen All-Star-tiimit kohtais. Mä yksi päivä sain päähäni sellaisen idean, että olisi aika siisti nähdä, jos parhaat Nikein sponsoroimat pelaajat, niin kuin esimerkiksi just Cristiano Ronaldo, Neymar, Ibra ja niin edelleen, kohtais Adidaksen All-Star-tiimi, missä olisi niinku sitä Adidaksen parhaat sponsoroimat pelaajat, eli niinku just Messi, Suarez, Neuer ja niin edelleen. Ja no, valitettavastihan tällainen supertähtien kohtaaminen, niin se olisi erittäin epärealistista tapahtuu, vaikka se olisi tyyliössä hyväntekeväisyys mielessä, mutta valitettavasti niin se olisi aika epärealistista, että se tapahtuisi koskaan, niin me katsotaan sitten tänään Fifassa, että mitä kävisi, jos nää kohtais. Elikkä mä vaan pistän niinku kickoffiin tietokoneen pelaamaan. Adidaksellahan on Fifassa oma All-Star-tiimi, minkä saa ostettua sieltä katalogista. Mutta Nikella ei oo, joten mä olin sitten vaan niinku pistänyt johonkin joukkueeseen kaikki parhaat Nikein sponsoroimat pelaajat. Ja se on tuo Turkin liigassa tällaisessa joukkueessa kuin Akisaporissa. En mä osaa lausua tota, mut joo. Kumminkin tossa joukkueessa, koska niillä on ihan hieno Nikein paita. Tästä on by the way mikään sponsoroitu video, vaikka tässä onkin kaksi tuotemerkkiä vastakkain. Se olisi muuta aika siistiä, jos oikeasti sponsoroisi joku Nike tai Adidas, kun ne on kuitenkin sellaisia niinku maailman suurimpia niinku firmoja. Mut joo, ei ehkä ihan kumminkaan. Mut joo, kumminkin. Katsotaan nyt, että ihan vaan puhtaasta mielenkiinnosta, että mitä kävisi, jos nää kaksi joukkoita kohtais. Elikkä siis tosiaan, ja mä selostan tämän pelin niinku ihan, siis ihan normaalisti selostan. Ja mä tiedän, mä en oo selostaja, joten tää voi olla jopa ajoittain aika kivuliasta, mutta mä haluan kokeilla tämmöstä. Ja tää tulee nyt olemaan tällä kerta kokeilu tän tyyppisestä videosta. Toki mä voin joskus tehdä lisää, jos te oikeesti tykkäätte tämmöisestä, mutta tää nyt oli vaan tämmönen idea, mitä mä halusin kokeilla. Älkää tuomitko liian pahasti, varsinkaan tätä mun selostusta, mutta joo. Eiköhän vaan sit mennä peliin. Elikkä tervetuloa Nikein All-Star-tiimin ja Adidaksen All-Star-tiimin väliseen kohtaamiseen Stadion Nederillä. Selostajana tänään on ei Martin Smaltyler eikä Alan Smith, vaan poikkeuksellisesti X-Tontsaa ennen kuin se saa sitten potkut, koska se ei osaa selostaa. Elikkä tänään siis kohtaa Nike ja Adidaksen tähdistöjoukkueet. Ja tässä on sitten tää Nikein kokoonpano, Nikella penkillä Vidal, De Bruyne, Lewandowski, Lloris, Carvajal, Higuain ja Piqué. Ja tässä on sitten kokoonpano, eli Courtois maalissa, puolustuksessa Silva, Ramos, Boateng ja Alves, keskentällä oli Modric, Iniesta, laidolla Neymar ja Hazard ja kärjessä Cristiano Ronaldo ja Zlatan Ibrahimovic. Ja tässä on sitten Adidaksen All-Star-tiimi, eli penkillä Benzema, Di Mario, Müller, Douglas Costa, Dele Alli, Renato Sanchez ja David De Gea. Puolustuksessa Neuer, Hummels, Miranda, Alba, Marcelo keskellä, Rodriguez, Pogba ja Özil kärjessä, Messi, Bale ja Suarez. Joten käytännössä kaikki maailman parhaat pelaajat on tänään kentällä pelaamassa vastakkain. Ja sit tietenkin molemmat joukkoja täytyy vielä maailman parhaat pelaajat, eli Messi ja Ronaldo, joten tästä ei kyllä ottelu maukkaammaksi voi mennä. Joo, tästä lähtee pelikäyntiin. Alba. Messille. Messi. Pelaa Özil vielä Boateng palko tikkari. Ja Nikellahan on sitten mielenkiintoinen tilanne siinä, että Nikelle ei oikein ole oikein noita laitapakkeja niin hirveästi tarjolla, niin ne sitten pisti Boatengin laitaa, mutta Boateng on kyllä sen verran maailmanluokan puolustaja, että se kyllä pystyy pelaamaan varmasti myös laidalla, mutta toki ongelmana on se, että siellä on vastassa Messi, kun Ibra nyt haki sitten taas laukaustaan, mutta se meni kyllä 3-4-5 metriä yli maalin, että ei lähelläkään vielä mitään kunnollista paikkaa tähän otteluun saatu. Ja voi mennä oikeastaan aika kauankin ennen kuin saadaan aika kunnollinen paikka, koska kumminkin molemmilla joukkoilla on aivan järkyttävän laadukas puolustus. Toki on myös huipputason hyökkäys, mutta myös puolustus, maailmanluokan puolustus molemmilla, niin vaikka olisi kuinka kovia pelaajia, niin niistä on vaikea päästä läpi. Modric. Hazard. Hazard Ronaldolle. Ronaldo Modricille. Modric. Iniesta laukoi jo nyt ollaan. Nyt oli paljon parempi paikka kuin edellinen ja ei ollut kaukana Iniestan laukaus. Siinä hyvin rakensi Nike. Ja vähän kiertää ohi maalin.
Ja tilanne pysyy vielä toiseksi 0-0. Alaba. Keskitys palloa, hyvän näköinen. Ehtiikö Bale siihen? Bale on erittäin nopea, niin on kumminkin Daniels. Bale saa jatkettua sen suorissa ja suoreessa lähtee mielenkiintoista suorissa paikan ja mikä torjunta Courtoisilta. Siinä pomppii kyllä onnekkaastikin vielä pallo suoresille ja suores pääsee laukamaan, mutta Courtoisilta. Aivan huikea torjunta. Hames. Hames OK ja Courtoisilta loistava koppi. Kyllä nyt ekat 20 minuuttia, kun on pelattu, niin pakko sanoa, että kyllä Naiko ehkä vähän vakuuttavampi mun mielestä ollut, mutta Adidaksella oli se todella vaarallinen paikka, josta sitten Courtois otti huipputason torjunnan. Silvaa. Ronaldo, nyt olisi tilaa. Mitä tekee Ronaldo? Suojaa. Antaa tarpeeksi Adidakselle aikaa tuoda pakko alas. Nyt ei oikein etene Adidaksenkaan peliin. Eikö nyt kun Neymarilla pallo on Neymar? Neymarkin jää suojaamaan. Neymar pelaa Alvesille. Alves tulee hyökkäyksen mukaan. Alvesin keskitys on hyvä. Se on loistava keskitys Iniestalle. Ja kaikista pelaajista Iniesta puskee Naikin 1-0 johtoon. Kattokaa mikä keskitys. Iniesta aivan vapaana, mutta Neuer ei tämmösiä päästä millään. Ronaldo pelaa Ramosille. Ronaldo pelaa Neymarille. Neymar, pääsekö laukamaan? Pääsee, mutta hyvä blokki Marcelolta. Ibra. Hazard. Luotein. Iniesta. Ibra suojaa hyvin. Ibralta vaarallinen laukaus. Neuerilla pieniä vaikeuksia, mutta saa sen lopulta, koska torjuttaa, koska Ibra laukauksia ei kumminkaan hirveämmin voimaa tullut, joten se oli lopulta ihan torjuttavissa. 3 minuuttia lisäaikaa. Siinä jossa tuskin ehtii kumpikaan tehdä maalia. Hirveän meikillä tällä ensimmäiselle puolelle paikkoja tullu ihan muutama. Ensimmäinen puoliaika. Voisi sanoa käytännössä tylsän pikku X-tontsaa videot. 0-0 tilanteessa toiselle puolelle mennään. Nuori Renato Sanchez vaihtaa James Rodriguezia. James oli aika hiljainen ensimmäisellä puoliajalla. Se on kyllä näkynyt se, että ei ole Real Madridissa hirveämmin saatu peliaikaa. Ja näin otetaan Renato Sanchez kentälle, joka ei kyllä ole myöskään ehkä tällä kaudella ollut missään loistavimmassa vireessä Bayern Münchenissä, että on jäänyt kyllä enemmänkin vaihtopenkille. Kun taas Ibra lähtee oikein hyvään laukaukseen, tai no ei nyt ollut kovin hyvä, mutta lähtee hakemaan laukausta, mutta menee loppujen lopuksi aika paljon yli maalin. Hummels. Pogballe. Messi. Mitä tekee Messi? Olisiko ensimmäinen paikka Messi? Tuoda vähän messiltä aikaa, pääsee aika vaarallisesti, antaa hyvän syötön ja Pogba vähän ehkä hätäinen laukaus suoraan syötöstä messiltä, loistava tarjoilu tulee heittämällä Boatengista ohi, Pogba pääsee vaarallisesti laukamaan, mutta Courtois ottaa taas kerran loistavan torjunnan, eikä nähdä vieläkään ottelu ensimmäistä maalia valitettavasti, ja nyt näköjään on sitten Ibrahimovic, vanhan miehen jalat ei enää kestää siinä. Marcelo lanaa aika paan näköisesti Ibrahimovic ja Ibrahimovic ei pysty enää jatkamaan. Ja näin on tekee sitten Nike ensimmäisen vaihtonsa. Robert Lewandowski vaihtaa Zlatanin tilalle. Enkä tiedä oikeastaan onko tää sitten yhtään sen, ainakaan niinku huonontaako tää joukkuetta yhtään sen enempää, koska molemmat on mun mielestä aika samantasoisia hyökkäillä, jopa Lewandowski nykyään astetta parempi. Saa nähdä tuoko Lewandowski mitään uutta sitten tuon Nike hyökkäyspeliin. Ronaldo, toistaiseksi aivan hiljainen, menet jälleen kerran, surkea kosketus ja menetys, ei vielä oikeastaan mitenkään päässyt tähän peliin mukaan. Ei ole toki ollut Adidaksen kanssa supertähti Messi vielä ihan parhaimmillaan, mutta yhden hyvän paikan Messi on jo pystynyt luomaan. Ja Naikilla on tullut muuten myös Arturo Vidal kentälle, en huomannut missä vaiheessa tämä vaihto tuli. Suarez, nyt Ramos ajaa itsensä pihalle, Suarez on paikkavetäjä taas, lähtee hakemaan etukulmaa, ehkä olisi ollut järkevämpi hakea takakulmaa. Hyvä paikka, mutta vähän kyllä huono oli viimeistely, Courtois on helppo tommoset ottaa kiinni. Nyt jää pallo pomppimaan ja tuleeko sit pilkku? Sit tulee pilkku! Nyt kyllä vähän mielenkiintoinen ja kyseenalainen tilanne. Mitä tossa tapahtui? Hömeliksi. En kyllä vieläkään tiedä. En kyllä tiedä, mistä tosta tuli pilkku. Joka tapauksessa kai Boateng kaato Hummelsin tai jotain. Joo, Messi antamaan rankkaria. Ja Messi, jota ei aina näe onnistu niin hyvin. Mitä tekee Messi?
Ampuu ohi! Kuten sanottu, Messillä ei aina nää rankkarit mitään parasta mahdollista oo ja... Kyllä Courtois olisi se varmaan ottanut, vaikka se olisi maaliin kohti mennyt, et ei kyllä todellakaan hyvä rankkari ollut Messiltä. Ja peli edelleen 0-0, mutta ehkä tää oli ihan oikeutettu, koska mulla ei ole mitään haju oikein, mistä se rankkari edes tuli ylipäänsä. Pogba yrittää haastaa Ramosin, ei onnistu, mutta saa kumminkin estettyä Ramosin johdattoman hyökkäyksen. Ja näin tekee Nike viimeisen vaihtonsa. Ja Adidas tekee kyllä nyt jotain ihan järjetöntä, ne ottaa Messin pois, soittaa Di Marian kentälle. Tosin teillä on mitään järkeä, okei, Messi ehkä missas pilkun, mutta onhan tuo nyt aivan absurdi vaihto. Varsin se pelien jälkeen pelataan siis ihan suoraan rangaistuspotkut kilpailu, joten ehkä se on siihen nähden ihan järkeväkin ratkaisu, sillä kuten tuossa äskeisessä tilanteessa, siis aiemmassa pilkossa nähtiin, niin Messin pilkut ei aina ole mitään päätä huimaavia. Bale. Ja siis tosiaan, näkijä vaihto De Bruyne, Modric, ja nyt tulee sitten, onko se uusi pilkku? Ainakin todella vaarallista paikkaa, vapaa potku, ja kyllä otti kyllä kovaa paikkaa Baleltä jalat alta, Thiago Silva, ja tästä voi tulla ehkä jopa punainen kortti, no ei tule, sit tulee vaan keltainen kortti, aivan rankkarialle rajaltahan tuo taklas tapahtuu, siinä vedetään Baleltä jalat alta ja estetään läpi ajaa. Kyllä se vapaapotku on ja nyt on kyllä vähän ehkä tyhmää, että Messi otettiin pois. Mut Suarez! Ei välttämättä sittenkään, koska Luis Suarez ampuu vapaapotkusta pallon maaliin. Kyllä täällä muutkin osa ampuu vapaapotkuun kuin Messi. Komea vapaapotku ylänurkkaa. Tää taitaa sitten ratkaista tän ottelun. Aivan liian aikaisin lähti hyppäämään muuriin. Ja komea vapaa potku. Ja kyllähän Adidas tän kyllä sitten kyllä mun mielestä myös ansaitsee, paljon paremmin pelannut tän toisella puolella kuin Nike, joka on vaan käytännössä pyörinyt ja hyörinyt. Ja nyt kyllä tulee Nikelle kiire, 4 minuuttia aikaa tehdä tasoitusmaali. Ronaldo pääsee aika hyvin vaarallisesti hyökkäämään, mutta taas aikailee, ottaa muutama sekunnin liikaa pallon kanssa ja Alba ehtii riistämään. Hazard taistelee hyvin, mutta siitä tulee vaan sivurajan heitto Adidakselle. Kyllä aika alkaa kulua pikkuhiljaa täysin loppuun. Ehkä yhden hyökkäyksen hyvin ehtis Nike, jos tästä saatais riistettyä, tuskin kumminkaan. Sen sijaan Adidas ehkä voisikin Pogbaa. Saa pidetty aika hyvin pallon. Ronaldo. Alaspäin De Bruynelle. Nyt ehkä viimeinen hyökkäys, Ramos. Ei ehdi. Näin, tuomari viheltää pilli ja ottelu päättyy 1-0. Ei ehkä mikään herkullisin ottelu valitettavasti ollut. Luis Suarezin vapari maali ratkaisee. Adidas on tällä kertaa parempi joukkue kuin Nike. Ja Adidashan myös missasi rangaistuspotkun, että kyllä Nike oli selvästi heikompi joukkue tänään. Ja siinä ottelun sankari Luis Suarez, todella vaarallinen hyökkäys päässä tänään. Ja ampui komealla vaparilla Adidaksen 1-0 voittoa sitten lopulta. Joo, siinä oli sitten tää ottelu. Joo, laittakaa vaan kommentteja, jos te haluatte joskus jotain lisää tän tyyppistä. Mutta joo, ei mulla muuta. Mä olin Tantsoja. Moikka moi. The rain is on the window, the lights are in the sky. My dear, we have to leave before the floor is where we lie. The driver's in the car, they'll take us to a bar. A bar that be so dark that we forget just who we are. I've rented out our past, I'm buying up our future. You should look for new beginnings when you're out buying a toothbrush. The world stops spinning, the kids stop breathing.